Silloin kun mä eka kertaa ollut mun puolison luona ja hänellä oli astiakaapissa näin upeita juomalaseja, mä olin tosi vaikuttunut ja selvisi, että tää on nyt sitä Riihimäen lasia. Ja tää oli oikeastaan eka kerta, kun mä olin vaikuttunut Riihimäestä. No, asiat meni nyt näin, että meillä on Riihimäellä yhteinen koti ja yhteinen astiakaappi. Lähdetään käymään Riihimäen lasipäivällä katsomassa, että mitä muita aarteita sieltä löytyisi ja miksi Riihimäki on oikein lasikaupunki. Perinteinen lasipäivä järjestetään Suomen lasimuseolla, joka kuuluu maailman arvostetuimpiin lasimuseoihin yhdessä New Yorkin ja Lontoon museoiden kanssa. Vuosittain täällä käy 50 000 kävijää. Täällä lasipäivässä lasin ystävät, keräilijät, ihastelijat kohtaa, niin käydäs kattoo ja ihastelee, minkälaista lasitaidetta täältä oikein löytyy. Riihimäellä on vahva lasihistoria ja täällä toimii muun muassa lasitehdas Riihimäen lasi vuoteen 1990 asti. Ja tämä tehdas työllisti yli 1000 työntekijää ja oli täten Pohjoismaiden suurin lasitehdas. Lasi ei ole vain osa historiaa, vaan tänä päivänäkin lasistudioissa lasiyrittäjät valmistavat taide- ja käyttölasia. Viime kesänä Riihimäki isännöi ensimmäistä kertaa järjestettävää Finnish Glass Biennaalia. Lasifestivaali tarjosi elämyksiä lasin parissa ja tavoitteena oli tuoda suomalainen lasimuotoilu kansainväliseen tietoisuuteen. Tiesitkö sä, miksi Riihimäki on lasikaupunki? Entä ootko käynyt esimerkiksi täällä lasimuseossa? Riihimäki toden totta on lasikaupunki. Näihin juomalaseihin liittyy mulla vahva lasimuisto ja ehkä näistä juomalaseista on alkanut myös mun rakkaus Riihimäkeä kohtaan. Musta on tosi siistiä, että mun kotikaupungissa on jotain näin uniikkia, vahva, perinteikäs, mutta myös uudistuva lasikulttuuri, joka tarjoaa tosi elämyksellisiä kulttuurikokemuksia, mutta myös uusia rakkaita lasimuistoja.